Kun liityin tälle Minecraft-palvelimelle, huomasin, että jokainen pelaaja ympärilleni halusi craftata tämän palvelimen vaarallisimman masen, joten tiesin, että minun pitäisi tehdä kaikkeni saadakseni tämä superase ja olla viimeinen elossa. Mutta pian tajusin, ettei se ollutkaan niin simppeli, sillä ensin pitäisi craftata 3 muuta masea, ja kun ne yhdistää, pystyt valmistamaan supermaseen. Joten kun eka resepti julkaistiin, minä ja mun 2 ystävää suunnattiin Trial Chamberiin, että varmistamme ensimmäisen julkaistavan masen saamisen. Siis mistä? Se vaan broken liikaa aura. Mistä tilaat tekin tuolla, bro? Ei me tekevät sit jamaalia. No luki mun kanssa silti, bro. Eikö tässä? Mä sain. Toisko? No way! Omenes. Kiis. Nestorit mä tuun. Joo, ei no sä tuu. Ei no koittaa köstä sun bro. Nice. No way! Mä sain Ikore! Nice. Me pitää mennä netriin nyt. Mi bombo, ei no ketju päädä saurheilla. Oota, mennään maanpinnan, koska me tarvitaan höyhen myös. Onks teillä höyhentä? Mulla ei ole höyyntä. Oikein me teet tilavapuolelle, Me tarvitaan myös höyheniä. Höyheni. Mä näen ruinportaali. Vittu mä tipuinkin reikää, bro. Arvi fucking teräänsä jo. Liian laiha. Ei, oi! Ai kyllä tuohon ja. Katsokaa kun mä pääsen sinne. Miksi kaikilla on muut vintit paitsi vittu mulla, bro? Onks teillä vettä? Mistä ei lookingaa? On, mulla on vettä. Mitä vittua se teet, bro? Ettikää höyhen ja flintti. Joo, mä et. Mä sain höyhen. Nice. Me tarvitaan nää netherwartia ja blazeboard. Wow. Wiu, salam aleikum, salam. Okei, bro. Niinku, joo. Ei tuolla Meidän ole nää ruuat portailla. Meidän pikku lurkispurkissa on tuolla. Tuossa päässyt. Tuossa on päästä, että me ei tarvitaan portalissa. Päästä Niin, lookingaan, me mut voidaan ei- saada netheritä. Niin, ei, vaan eikö se saa mukaan netherwarttia? Halo. Cap. En mä halua tuhlaa mun libronei. Mä saa niin tippumaan, bro. Oh my god. Libron lookingaa. Oh. Au. Ois mä immortal? Mä... Okei. Mä saan netherwartia. No niin, me tarvitaan vielä blazerodia. Mulla on 1. Tai on. Okei, on. Mulla on 2 caster battery serti. Onks teillä crafting table? Ei olekaan. Eiku onpa. Yes, armori. WSP lookingaa. Okei, ennen kuin mä craftan tän, niin onks siellä... Tehkää hyvät kamat. Hyvät kamat. Mulla on timantteja ainakin teillä. Okei joo, timanttia. Tää on mun paskemman kypärä. Mitä homma? Ei. Older bit. Näetkö te mun metaa? Okei, mä oon ihan hyvissä. Mä tarvii vaan tikkuja. Joo. Mulla. 3. Mä voin... Vittu, onks sulla ne ominaiskiit? Ja anna se heavy core mulle. Tos. Ja mullakin on 1. Anna heavy core. Mä en todellakaan tehnyt masea. Okei, me saatiin pitää tää heavy core kertaa. Oh shitins. Holy kings. Saako söpän näköinen, bro? Okei, kattokaa Logitar baariin, mä näen teet Vino! kakkamessusta. What the... Oh shit. Ei no tossa. Mun teit on! No tossa. Oh! Alju, bro, alju äijä. Now you got that, ei nähdä. Siis... No mitäs me vaan... Mun pitää olla tässä vedän vasen 2 läheltä V tää tällä rituaali hetkellä. loppuun. No. Mä voisin ihan vitsin loviin, mä kriittäisin sitä 2 kertaa. Miksi ruokaa? Saaks mä appas? Mä oon tulos ylös. Kato maassa, Mä tipuin.
Mitä nyt takas ylös? Mäkin tipuin, mä oon ylhäällä, mä oon tulossa ylös tästä. Mä oon Ai niin jep. alas siihen. Mäkin. Okei, mä oon tässä. Jos ne saa sen masen bro, sulla liikaa olla. 35 sekuntia. Tarvii se apua. Ei mä tuun 30 sekuntia. No me pitää eikin... Ootteko te ylhäällä? Joo, bubble droppaa. Ota se. Mä saan bubble. Mä saan. Näin. Bubble, ottakaa bubble. Okei, mulla ei oo helaa tähän bro. Mulla oli Wincharke. Oh my days, ei mullakaan. Jäi! Nice. Oh, mä tapoin erokkaa, se kuoli. Mulla ei täkättyy bro. Ei olekaan luuttaa näitä. Se ei oli kans. Really? Really, ai yes. Elikkä Venä, loppuuks tää servo perjantaina vai? Joo, sillä on ainakin vikapäivä silleen, että silloin on se mase, ja kun sillä masella tappaa tyyppi, niin se vännää. Joo. Saatuamme ensimmäisen maseen käsiimme, päätimme etsiä paikkaa basen pystyttämiselle. Täällä maselle ei oo faalta, mikä tää on kiva. Mä sanoin sille pluginin tekijälle, että ei laita formakeesi. Ai vittu. Okei. Teekö me tähän meidän bas? Yes. Löydettyämme sopivan paikan päätin lopettaa pelaamisen täksi päiväksi ja jättää basen rakentamisen Slyselille ja Vitbulle. Ja seuraavana päivänä kirjautuessani sisään olin yllättynyt nähdessäni tämän. Oho, Joo. onks täällä kaikki setissä? Joo. Holy. Okei, bet. Onko sulla VB just? Tai Wincharke? Mulla on 32 webiä ja sit stack breeze rodeja. Eikö voisi antaa? Otan maseku. Joo. Ota, molemmilla on 32. Joo, Sulla on web. kiitos. Onko, mun tää vielä grandaa armorit. Joo. Okei, toi resepti näyttää aika vaikealta. Mitä? Oh. Mitä? Miten noin saa... Noin sä et on noin nopea? What? Mitä? Siis- Onko se kaikki omat? Joo, kyllä mä voin fightaa. Pitäisikö me mennä tonne? Okei. Mennään. Immanen masetaukku. Ei joo. No ei toi niin kaukana. Tässä on joku pari stoplukkeja. Okei, tässä on No fight. Tässä on vissiin serveri. Mä voin ottaa tähän. Joo. Kämpi tää vaan tätä. Käy tässä. Saanko sä? Joo. Joo. Tän tuli. Oi, kyllä täällä mukaan nousee. Roksilla. Johtamo, mutta se aika kiimasee. Mä tekee demagea. Ota se. Masa. Yritän päästä siihen. Voitte kuikkaan kaikki hyvin. Kuka se sai? Logi, oisko Mitä se sai? kova viittu? Käyttikö tää dinoa? Elko se sai. Ai tää, koska se tappaa se tappaa. Joo, mä vaihtaa sitä. Jollain se masea oikein. Fucking. Tekee millä. Wincharke ei ole pealle aika heittää. Roksilla. Nyt mua rypälöidään. Tuo liikaa pelaa. Asu voltti. Onks se voltilla se masa? Mä oon varma.
Älä. Ei mun kunnossa muussa. Äiti kun mä löydän. Ja nyt Mä faittaa tää on ihan Dino tulet. jätkät, 3D. Ei kirkko puol HP. Oi vittu! Se olikin just on puol HP. Niin sillä Roksi vaan niinku nopee muuta. Se ei ole masettanut kertaakaan mitään. Mä otan tän kaserin. Tää kaseri on ihan palikka. Oi vittu, jää sen. Pärjää. Fucking hell, kun Joo, tää Roksi vaan masee. Miss Elkko se on? Me tarvitaan toi massa. Niin tarvitaankin. Jos me voimme olla mase, niin... Mä näen sen. Aitte tää Toneli 666 harvitärkestää mut. Tosi vittu tunkin vaan. Tosi originaali. Kokean tulla sun luokse. Joo, tänne missä on näitä pelaajia kyllä. Andin on päällä. Mä tapetaan tätä. Ja magia. Mä oon valtellut. Mä oon vahilla. Mitä mä oon ikinä tehnyt? Mä oon kyllä nettikyykyssä jokin masennuksen kohdalla, mutta ei se haittaa. Masennuksen niistä. Okei, mä otin tää komboa. Webasin se. No mulla ei oo enää Okei, XP:tä, kun mä en oo oh. pystynyt smarttaa yhtään. Elkko on mulla. Oho, sitä keino magia. Pystynyt smart mentään, niin mulla on jotenkin. Onks sulla Winchharge? Mulla on 2. No joo, missä oot tossa? Elkku. Kypärä, Mulla 2 kolme durakypärä, noniin, mulla olisi kypärä. Kiitti. Nipalle meni kypäräpaskas. On niin paljon. Meitä nyt varmaan 10 minuuttia, aloo. Mä olin proonasin. Mulla ei oo edes VP, kun mulla ei oo edes käppeitä. Tää on tonne Kokeile- juokseen. Kokeilee ristottaa. Tuli. Kun kuolee täällä. Mä en kuolemaan. Joo, no kun mä kuolen. Mua niinku hard targetetaan niinku koko pe... Se kuoli. Elkko sä tuli. Yes! Ei, mä oon siinä ottanut sen päähän. No way. Pikka! Aserit räppäs mut tänne. Oot sä kunnossa? Ei se ole mua 3v1 tää kuluala. Nyt on Dino tällä hetkellä. Okei, missä sä oot? Mulle ei peorleikaa enää. Tää Mendo. Tule sun luokse. Okei. Nyt minä harkittaa Elkkuu tällä hetkellä. Okei. Anu täytyy käppäämään vaan Winchargeja ylös. Lasken täysin plus kiinni vaan. Poppasi Jarti. Noin saanut. Oh my god. Poppasi taas. Tää on elivahtia lurkkia mun päällä. Jarttis kuoli mun aamassa. Kaserilla asemassa. Tää äijää, mä inhoan. Poppasi se. Päällä. No, kaseri mun perässä. Kyllä tehdään jotain sille. Se tulee nu auttaa. Dino meni voi vittu, oli uusi. Okei, Pablo tappoi Eino se. Kuolee. Rauhoitu vittu. Oho, ei mennyt tää vettä. Arvokas nyt rauhoitu. Hengitä sisään. Ja sitten ulos. Hei vittu, nyt paino sinä kuuseen. Kypärä meni paskassa. Kaskenella. Elkkosella. Onks se alhaalla? Joo, luolassa. No se on 10 muutakin tyyppiä. Mun kypärä meni ihan sitä. Mä olin, mun on pakko saattaa. Simmeri muuttaa! Simmeri noin. Sillä oli uut. No saanko mäkin ottaa? Saan mäkin muuten uuden. Ei se ollut sillä, se oli sillä eläkseen. No miksi se vittu oli äsken sillä? Jäi. Ei meidän Jäi siis. Missä on se? Mä sain maseen. Pablo sai sen. Täällä se Roxbox vaan naurattaa. Täällä luonnon helmassa Tapain. kettu kun kettukin jää henkiin. Oh my days. Meni kengi. Oh! Ei! Mä en tiedä kuuluu.
Okei, mun pitää juosta. Niin. Tiiä, mut mennään. Missä se on, kunnes se on missä? Ropes. Eli ihan vittu. Se meni koko. Oma days. Mitä pääsen sinne? Täällä on no. No koska sit se näkyy jossain. Kiinni kun mä tulin juoksusta. Sillä meni kypärä. Mutta se on nyt ropees. Ei oo silloin. Poro kypärä. Fuck. Okei. Sääntöjä noudattavasti tappelin. Mulla on niin housut. Mikä se nyt ropees? Musta et se on My nyt days. ropees. Mitä nyt se on ropees? Perässä vielä 1. Okei, never mind. Kaikki on perässä. Poppasin. Ja ykkönen. Joo. Joo. Moseessa nyt. Poppasin rukka. Meni rikki jopa. No. Muni kengät rikki. Jonkin. Ihan silloin se sitten. Mä pääsen pois. Kuka on mikkenyt pysyy? Se varmaan pääsee varpana tää. Ei vittu. Vaikka emme saaneetkaan toista masea, meillä oli silti mahdollisuus valmistaa vahvin superase. Mutta vain jos saisimme Dragon Eggin, jolla pystyisimme valmistamaan 3. ja viimeisen maseen. Joten seuraavana päivänä kun saavuin Baselleni, yllätyin nähdessäni, että Slysel oli jättänyt minulle yllätyksen. Joo. Joo. On moi. Aha, sanonkin Arjanikään. Miroks Venä menee sulla? Miro juttu. Minkä? Mä vähän grindasin vähän yön aikaa, niin Venä. Damn. Venä, kiitos. Mäkin tarvitaan. Ollaan potot kaikki. Endfight alkaa niinkö 9 minuutin päästä. Sori, mulla oli näin myöhään. Onks meillä IF-enderit? Mulla on 15. Mä oon tossa. Oma välttämättä. Köpet. Mä soitan kyllä mun endersistä ihan tavaraa. Miroks, mitkä masset on nyt craftattu? Se Explosion mase, mikä onkaan. Ja sit tää mun Wind mase. Keve puuttuu. Se God mase, jonka saa kun yhdistää ne kaikki. Ja sitten jäämase, joka tulee nyt tästä endestä. Jumma, niin me pitää varmaan tappaa kaikki varmaan siinä. Joo. Onko mä oon valmis? Mä heitän eka tänne päin. Se olisi aika kaukana, että mä en tiedä heitääks missä. Pronto nimi. Jumala. Oi. Oh my god! Montoi Oma ton! Venä, onks se näkemättömät tai mitä? Mulla on tuu tähän. Kaikki tänne. Rauhallisesti tähän. Varo kato, se on kaserinkin ihan tosi lähellä niitä. Well, se on kaseri. Ei mitä he tulee tekemään, bro. Voidaanko me mennä jo? Ollaanko jo perillä? Ollaanko jo perillä? Jakso odottaa. Olkaa hiljempaa. Kyllä sitten auttaa.
fragasin silloin viimeksi sillä Masella. Ei ollut kyllä kivaa, kun mä menetin sen. Alkaa. Pikkuinen voiskrakki. Potutaanko nyt? Joo. Joo. Oota, noitte kyllä aivan hitosti. Mä en kyllä tiedä, onko me periaatteessa vaihtaa. Pitäis mä koittaa vaan saa se egi. Tyli towertaa sen pilarin päällä. Tai sen... Onks te blokkeja? Joo, mulla Ei. on stack logea. Okei, Mulla kyllä mitä, sitä okei. mitä jos minä ja Vidbo niinku koitetaan vähän niinku tappaa niitä ja sitten koetat niinku hakea, you know? Sitten tullaan sinne ylös sun kaa. Niin. Ok. Käykö se? Ok, toi käy. Se on, toi riittää. Oma edessä. Okei, mä oon valmiin tässä. Oh shitins. Varmaan kanssa mulla on Se kuuli. Okei, mennä ota. Mun kananmunan bro. Mä saisin. Mä tarviin E-chestin äkkiä. Mä otan rituaali. Äkkiä slaissaa. Tai joku. Mitä se on ollut? Niinku yksi lukii. Missä sä Mä oot? laitan tää rituaalin täällä ylhäällä. Miksi sä siellä bro? Ne tulee. Ei. Mä en päässyt bro. Mä vahtuin. Tässä ylhäällä. Kyllä, mä lukin ehkä poppasin. No edes. Orasella. Älä delaa! Mä en pysty ulkoa mitenkään, mun menee Mä tiputin. jää. Päästis ylös mitenkään. Toweratkaa. Oh my diddings. Oho! Oi, okei. Rockstarin jaksossa Mun menee rikki kaikki, arvot. En mä missannut. Siis Rock mä tuun koko ajan bro, Mä en kyllä vielä mene tohon, tää on yllättävän vaikea. Vittu, jos pääsee ylös, mä oon tuossa Oh E-chestin. my days! Ai pist vesi. Mä menen vielä, mä teen mun base. Mä laitan veden. Mä teen mun... Väärä suunta. Ei niin paljon, ei. Mä tipsain! Ei! Rock. Pakko päästä takas ylös. Oh my. Oi. Et voi vittu. Tuu tänne Venäjään, mä kokeilen tänne kauas. Missä mä aloitan rituaali? Varmaan toi ylhäällä. Lopeta toi kutittelu. Joo. Mä aloitan sen. Sano missä sä oot? Mä poppasin, mitä vittu. Mulla ei enää toimeen. Ei mullakaan. Niin. Eiks kenellä oo? Niin. Veroksi. Mä oon webissä toi noin niin, ja bubble lyö mulle. Mä en pysty olla arvokkaan vähän bro. Apua. Poppasin jälkeen. Mä poppasin. Kuole.
Okei. Aha. Missä kaikki? Mä tarvitsen niin paljon kaikkea bro. No se mafia droppaa kohta. Se tulee kohta. Joo, mä otan. Mä oon valmiina kontestaan. Mitä täällä tapahtuu bro? Mitä meidän porukka saa väksi? Kahden boksai. Joo, ei anneta. Se löytyy kontestaan. Vedon kuoli. Kuoluu ajat sitten. Se on varmasti. Kuka se sai? Mä soin sen. Voltti sai. Ota voidaan kaikki vaan. Mihin mä meen. Oh my god, mulla on arvokas mun päällä. Poppasi. Mä poppasin Mulla on arvokas. kautta. Pervot pois. Mulle, mä vaihtan arvokasta, se on massa. Joo, mä yritän. Onko sulla totta? Mulla on yksi. Mä heitin vahdin voidin, sit jotenkin pääset pois. Se lagasi oikeesti. Tää Mä asuin Nipalla joo. Veli ei oo. Mä tarviin fireressu. Muonto. On paremmin. No niin, nyt Nova vaihtaa maa. Oh my. Tää kaikki bro. Mä oon niin. Miksi mä haistan kotiin? Poppasi valti. Okei. Mulla ei enää toteemei. Veno on arvokasta mun luona, mä tarvii jeesiä. Mun helmetti ja chestbacki rikki. Ja mun menee helmettiin tästä. Poppasi valti taas. Ei mulla kyllä joo. Alt. Joo, joku voi. Mä kuulen. Sitä ei kannata tehdä. Ei kannata. Mä oon sen Nice! mahdollisesti putikkelemaan. Aha. Joo! Ota se. Mä sain! Mitä sä sai? Mä sain. Venä, haluatko jutelista mun toisen musen? Onkohan se saa? Veno, tuu tänne. Dippaa bro. Voidaan me dippaa, oikeesti dippaa. Mä en. Voi tässä on arvokkaamassa. Mulla ei oo resourceja. Mitä? Ui vittu. Poppasi Pablo. Mä oon ihan treena. No väärä. Vaadille ei oo kypärää itse. Tarkoittaa kaikille. Mä kolko. Meillä on 2 masea meidän perässä. Porukka. Näetkö sä mut? Tuu taas tänne. Tommosen on vitun OP. Pääsitkö sä riipottaa mut? Poppasi arvokkaa. Poppasi juosta. Nice! Mitä pois! Ei vittu. Nice! Missä mase on? Veno. Tuossa, oh my god. Pablo sai sen. Hyvä. Pablo sai sen. Poppasi! Tää Endermanin rakennus. Tää Endermanin lekki on niin. Mulla olisi treenaa. Löytyykö bottuja, please, sanat löytyt? Mä oon vaan maksukkona. Oh my days! Jäi! Bomba. Oh no. Joo, nice! Mä saisin! Meillä on kaikki ne! Panna vittu. Kyllä, Se ei oo se. Lähetään. Mun piti jää autaan. Vaikka saimmekin kaikki 3 masea ja pystymme nyt tekemään viimeisen masen, tämä tarina ei pääty tähän. Meidän olisi silti taisteltava palvelijoita vastaan ja oltava viimeisiä selviytyjiä, sillä viimeinen mase bännää pelaajan kun sillä tappaa. Joten palvelimen omistaja kokosi kaikki pelaajat spawnille aloittaakseen tuomion päivän. Hyvää päivää, nais- sekä herrasväki. Tänään tämä kaikki päättyy. Joka ikinen teistä tulee taistelemaan kuolemaansa. Onnea kaikille. I guess, bro. Anja myry. Poppasi vaadi. Mä en usko, että siitä tuo. Ai, älä lyö. Täällä oli vielä sit totemi offendis. Mä läjäytettiin ihan just tuolla vasemmassa tuolla. Oi. Täällä Siis teki. me saadaanko musta raiden? Joo, missä on. En kuole jo.
Nice. Moi. No paljon totemi. Mä en näe mitään. Ari kuolee. Oi! Roks täällä, se on Nova, se totemi. Mulla... No se vitus. Se sun meni. Nyt se yllätysmatka sun tuolta takaa. Libron! Ei saa sitä. Bännäsi jo. No way. Bännäsi toisen. Mitä? Siis apua. Bännäsi jo taas. Suorunaa koko ajan. Nice. Pikku Novaa. Mä bännän sitä tuon. Bännäsi. Se on hyvä, teillä on mun verta viihtiä. On noin, näin nyt popannut paljon mäkin VTV. Rox, is this Doofenshine? My days. Bännäsi Papa. Nice. Come on. Ai perseet on illu. Nyt full web button. No vale totemi. Niin. Poppa saa rukka. Really? Ei mitään. Empties combo. Mitä mä teen? Miksi tää vittu toi on mulla? Hyi, eteenpäin. Se on se Bännäsi vahri. Tää on jotenkin pakko tappua, bro. Sanoma. Mä otin sen Maccarin isompaa komboa. Minkä mä äsken sain? Mä sain luck potionin. Tänään. Oh, toi oli luck. Mä edes tappaa mut. Toiko oli luck? Bah, right, tousee ihan oikeesti. Iloinen. Mulla on aina tiellä. I guess kinkku sarskan täällä. Ai jes, ei. Missä tää broiskin on Aerofarmaa ees? No tulkaa tänne keskellä. Niitä ei meitä idea on varmaan se, että vaan yksi voi voittaa. Tiedätte mitä se tarkoittaa? No. No, joo. Sorry.